Moi. Tää siis multa pyydettiin tämmöstä joululahjapostausta. Joulusta on kyllä jo kohta 4 kuukautta. Vai onks 3 varma? Niin mutta kuitenkin mä ajattelin tehdä teille tämmösen niin. Tää on sit vähän ehkä huonolaatuinen, koska mä tein tän mun läppärillä. Mutta kuitenkin aloitetaan. Sitten mä sain tämmösen ihan normikonferenssilaukun. Tämmösen. Näetkö sen? Joo, siis niin. Mä sain sen. Sitten mä sain joku tämmösen oudon örkin. En tiedä. Outonlainen päälle. Ei sit sitä on outo. Noin. Sitten se tärisee silleen oudosti, jos ette nähnyt. Ja sit se toistaa ääntä myös. Niin se röyhtäilee. Ja se tekee kurkainen. Sitten se taas röyhtäilee. Sitten se pieree. No vittu. Siis mä en tiedä mitä järkeä tässä joululahjassa on, niin pistin mä repeisin takaisin. Sitten mä sain MP3-soittimen. Tosin musta on ehkä vähän outo, koska eikä MP4-soitinta vielä keksitty, niin mulla on ainakin sanottu, mutta kattokaa tätä pakettia. Niin, MP4. Aika sepoo tää. Sitten mä sain jonkun tämmösen pelikonsolin, kun mun entinen meni rikki. Siis se on tommonen violetti. Mä en nyt löytänyt sitä mistään, että se on jossain. Niin, sit mä tykkään lukea kauheasti. Kapteeni Kalsari ja ulkoväliluiden uskomattoman keilut keittiöntärit ja ruokalan yhtä ilkeät zombinynnet. Siis tää voi vaikuttaa aika tyhmältä kirjalta, mutta on aika hauska. Mutta tää on tosi helppo lukuun, että on vähän tylsä. Ja sitten tää... Hän on täällä taas. Mies, joka taistelee totuuden, oikeuden ja kaiken kutistamattoman ja puuvillaisen puolesta. Mies, joka voitti puhuvat pöntöt ja kukisti rivaipan. Mies, jonka todellinen henkilöllisyys on salainen, ettei hän itsekään tiedä sitä. Siis tietenkin, vastustamaton voittamaton kapteeni Kalsari. Tällä kertaa hän joutui kamppailemaan koko maapallon puolesta, sillä avaruusolijat uhkaavat soluttautua ihmisiksi. Erno, Uko ja rehtori Kruppi ja ruokalan tädit ovat myös merkittävän osassa tässä huikeassa jännitystarinassa. Se taisi maksaa jotain 20, niin mua en ole ainakin sanonut. Sitten mä sain tällaisen Top Model, tämmösen Kristinkandia Verkien kotona, osa 1, kirjan. Mä en ole tehnyt sen mitään. Sitten mä sain jonkun Make Up kautta Hire. Ja sitten täällä on jotain. Siis täällä voi suunnitella meikkejä ja kynsiä ja kaikkea semmoista tukkia ja kaikkea. Sitten mä sain jonkun värityskirjan. Mä en ihan kauheasti tajuu, mutta... Hei, mä tykkään värityskirjoista, mutta täällä on aika helppoa nämä värityskuvat. Niin. Sitten... Se on nyt jossain tuossa mun korulaatikossa, mutta mun kummitellin, että mä sain semmosen aivan ihanan enkelikorun. Mä en oo silleen niinku kovin uskovainen. Siis mä käyn tietenkin uskonnontunnilla ja sillä tavallisella niinku muutkin, mutta mä en oo kauhean semmonen, että mä uskoisin. Tai no, mistä se tietää, onko se olemassa? En kuitenkaan ehkä usko. Joo, mä haron, että mun hiuksia kun menee mun silmille. Sitten jonkun tällaisen top-modelin taas. No, se on ihan tavallinen top-modella. Sitten taas yhden top-modelin. Se on tämmönen, missä voi suunnitella tällä ja tukan meikin ja tällaiset. Ja sitten tällaisen ison top-model-laukun. Tämmönen laukku. Sitten siellä on ihan tavallisesti suunnitella. Mä
sain joku tällaiset oudot lytskat. Hitsi, oottakaa valot sammuu. No mä tiedän, että nyt vaan tapahtuu toi. Valot sammuu just. Siis nämä on tämmöset ihan tavalliset tämmöset kynät tai tämmöset. Sitten mä sain tällaiset. Tässä on neon, metallic, glitter ja pastelli. Ja sitten mä sain jotain tällaisia glitteriliimaa. Sitten mä sain tämmösiä yli 40 kappaletta, mutta tässä on vain 6 glitterliimaa ja sitten ne muut on ihan tavallisia niinku glitter niinku sellaisia. Ja sitten niinku sellaisia jäähyppyjä. No mä sain kyllä enemmänkin joululahjoja. Mut mä en nyt tuo niitä kaikkia tähän, koska niitä on aika paljon ja mä en edes muista melkein kaikkea, mitä mä sain. Ja sitten ne suuremmat on niin isoja, kuten TV ja sellaiset. Hei, mä sain tietsykankin. Ottakaa mä hän teille, niin te näette sit sen. Niin, siinä se tietsikka on siis. Noin. Mutta siinä oli tämän kertainen video ja sitten lisää postauksia saa ehdotella. Ja tietenkin jotain muutakin. Ja mä tiedän, että näet ton prinsessetun tuolla, mutta se ei oo sit mun. Se on mun siskon, se laittoi sen sinne. No mutta niin. No siinä oli tämän kertainen video ja niin ehdotelkaa niitä videoita tonne boksiin. Ja no hei hei.